Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Morjes, morjes. Jees, mä palailin Wishmakerille. Pisti 100 raakadepo. Mä ajattelin pelata tää ja katsoa, kuinka käy. Ja sit mä samalla esittelen täältä nää... Täältä saa näitä tasobonareja, mitä mulla on nyt kertynyt näistä striimeistä. Me ollaan Tinkien kanssa pelattu täällä jonkin verran ja täällä on nyt levuutettu 15 kertaa. Ja mä oon monesti sanonut, että mä käyn tämän läpi, mutta sit se aina unohtuu noissa striimien jälkeen ja muissa videoissa, niin mä ajattelin, että tekee nyt tarkoituksella tämmöisen videoaiheesta. Ihmiset näkee vähän, millainen pelipaikka tai muuten. Kaikki ei kato striimeen. Niin päätin esitellä, että millainen tämä Wishmaker on. Ja toivon mukaan revitään vähän rahaa ulos täältä. Kerran on tehnyt 800 € kotiutuksen täällä, että se tuli aika nopean tilille. Toivotaan, että saadaan toinen vastaava tai mieluusti vielä vähän isompikin. Tästä vaikka Phoenix Call, mikä tämä? Phoenix Reborn, Play & Go-peli. Tämä vaikutti ihan siistiltä. Mä pelaan tätä striimissä, mutta siinä tuhoutui noin mun saldo aika nopeasti, jos nyt pääsis vähän pidemmälle. Tässä on näitä isoja stackkäviä wildeja. Tai expandäviä. 60 €. Tälleen just. Nyt ei kyllä tullut mitään hyviä linjoja. Bonuskin on siellä jees nähdä. Tätä eurolla. Nyt olisi vissiin kannattanut pelata vähän isomman. Noniin. Päästi voitolla jopa joku. Tässä on ihan hyvät biitit tässä pelissä. Näitä monet keho. Maskit tossa kattereina. Tekis mieli nähdä se bonarikin, että mitä sieltä tulis. Yksi taattu jokeri ilmaiskierrosta aikana, okei. Okay. Eli sieltä tulee aina yksi tommonen fiiliksi sinne sitten heilumaan. Ilman noita premium-symboleja noin voitettu kyllä aika mitättömiä, vaikka sais pitkiäkin linjoja. Ei löydy maskia sinne. Damn. Mikä on sun voittoakaan, vaikka tuli Wilde? Kuten näkee, noita Wilde tippuu suht tiuhaa. Se on tää vähän niinku tää valttikortti. Jos pääsee noin ilmaskierroksi, niin se on yksi taattu. Et se voi herkästi saada semmosen 3 Wilden linjan, niin sit voi tulla aika isoja. Tai näin mä oon ymmärtänyt. Olisi ollut hyvä saada tämmönen lopu 3 yllätystä. Batteri pete siellä. No nyt on tukaa. Harmi kun nää on vähän heikon nää linjat tässä. Tossa oli maikset aika iso. Aika rölli. Jotenkin tämän pelin kanssa ei voi olla pahalla tuulella, kun tässä on niin hyvät musiikit. Seuraavan kerran, kun mä pidän bileen, niin mä pistän tän soimaan. Sitten voi tanssia yhdessä kumbaja. Pari Phoenixestä tommosen priima, niin sillä irtois. No toi äänisuunnittelija saa saada mitali. Pääs
sellainen fiilis, että tässä pelissä voi tulla myöhemminkin vähän sellainen kestosuosikki joillekin. Vaikka nyt itsellä mitään armoton tuuli tässä ollutkaan, mutta... Oho, no nyt jos alkaisi. Olisi tullut vielä neljäs maski tohon, niin sit se olisi lähtenyt. 7 pyöräytystä, okei. Okay. Yes. Okei, ne meni ihan niin kauas toisesta kuin pystyi. Aika heikkoa toistaiseksi. Aina tonne loppuun vaan nyt. Hei please, pistä nyt yksi tänne alkuun vierekkeen. Tää nyt on ihan hölmöilyä. Aika tommonen raju 3,50€ skatteri tällä kertaa. Tää olisi ihankin parempi. Tämmösiä olisi kaivannut enemmän siihen. Siitä tuli jo enemmän kuin sit koko bonarista. Se on jotenkin ehtinyt tosi huonoihin paikkoihin koko ajan. Siinä kun olisi ollut se yksi äijä ja sitten olisi mennyt molemmille puolelle vaelle, niin se olisi ollut jo ihan decent. Ei se mitään, koittaa vielä pelastaa tilanne. Joskus play and go yllättäen, pistää loppuun comebackiin. Ei tullut maski, tuli vaan lintu sinne. Siellä, noin. Yritetään suuesta. Olisiko nyt vähän parempi punari? En tiedä paljon tulisi, jos saisi 5 tuommoista maskia. Olisi nyt sinne päin. Ja nyt taas pistä niitä aina tuonne perimmäisenä. On laiskan näköistä. Niin, nyt näyttää joltain. Tämmösiä lisää. Tuli sinne linjoja, mutta ei kauhean hyviä. No, 20. Tuollaisella elää, jos nyt useammin tulee. Toivottavasti nuo pelit ei oo, tai nuo bonuspelit ei pääsääntöisesti ole tuollaisia heikkoja. Panos 5000 kertaa. No ei tässä sitten mitään hillittömiä voi totu. Vielä vähän kiusassa. Nostan paukkua hetkeksi aikaa 50, voidaan testata vielä joku toinen peli, jos se löytyy joku mielenkiintoinen. Semmosen useamman Phoenixin linjan, sit tulis hyvä hitti. Eipä oo tullu semmoset tuuria tossa vierekkäin. Kerran taisi tulla. Ja viimein. Yes, semmonen on Phoenix Reborn. Katsotaas mitä muut löytyis. Täällä on Elkiltä joku uusi. Hit it big. Katsotaan. Niin tää on tää 7-peli. Katsotaas. Tää on vähän retrompi. Täältä tulee näitä random featureja. Katsotaan jos osuisi.
Sä oot Wildi. Se on jotain osu. En nyt muista miten nää aktiivit. No niin, nyt pamahti. Respinniä. Aika laiska oli. No 7 €. Ja siihen voi tulla yhtäkkiä useampi nyt. Hit it big. Nice. Noni. Nähdään tämäkin. Osutaan isosti. Sieltä tuli joku kukkaruukku. Jaha, sen ilmestyi rosvosektori. Tänään kyllä niin tiukkoja bonareita, että ei voi... Ei voi kuin ihmetellä. Tällainen 2-3 € bonusta. Se on kyllä aika huono tuuri. 1,20 ja sitten 2-3 € bonusta. Ei oo niinku, voi valittaa silleen niinku satasen depolle, ettei olisi tullut bonareja, mutta ne on kaikki ollut niin surkeita. No, joskus käy näin. Josko olisi ollut 7. Jos sulla aika jeba. Oho, nyt tuli 10 sieltä. Yksitoistakin, no niin. Tää on kyllä ihan hauska. Tämmösiä random featureja napsahtelee vähän väliin. Tästä tuli betti menee. Jos nostais 2 € ja koettais, miten tapahtuu. Jos kaikki rahat menee, niin sitten voi vaan vaihtaa tonne pelaamaan noita mun wish pointseja. Nyt on level 16 tuolla näkyy jo. No ei näy teille. Se on joka tapauksessa wishmakerina. Ja mä pääsin nostan tuossa Aldon tuolta hiukan enemmän esille. Sekka vaan en huomannut, että puuttuu saldo. Miksi ette heti sanoneet? Zzt, no niin. Toivottavasti se näkyy paremmin tuossa toisessa pelissä. No, nyt näkyy päivityksen saman tien. Mä itse asiassa työnnän tän vähän, niin se näkyy tuossa vasemmalla. No hyvä. 39 € jäljellä. Tilanne korjattu. Pahoittelut tuosta. My bad. 28 €, no niin. Tästä uuteen nousu. 2 × 2. No sit ei osunut mitään. No nyt on baari. Tuossa voi olla vielä jotain featurea sinne perään. Saisin saattaa uudestaan tuo hit it pickia tällä kertaa maksaa jotain sinne. Vähän huono nimi pelille, jos sit tulee aina joku 3 €. Viiskeltääks? No niinpä tietysti. Sitten tulee dead spin. Siinä oli se kohta, kun olisi pitänyt olla 5 jotain. Ees tommonen. Eli jotenkin koukuttava. Koko ajan kyttää tää ruutu. Tuleeko siellä Feature vai ei?
5 täkkäävää Wildia voisi olla aika jeba. Yksi kuu seuraava. Ei mennyt mikään loppuun asti. Tänne tullut. No, 30 siellä. Ja jees, ja jees. Nyt on stäkkäävät vaili tossa. 80. Kyllä nostetaan. Ajattelin, että sieltä olisi tullut päivän pelastaja. 10 000 euroa hitin pikistä. Tuossa olisi 3 stäkkäävää wildia. 4 stäkkäävää wildia ja sitten loppuu 5 kentäksi. Sitten pelkkää paras priimaa sinne viimeisen. Se olisi varmaan paras mahdollinen hitti. Joku voi laskea päässä, että paljon sit saisi. Nasalla syntyi yksi väitti. Tuollasi decent pikku napsupaukku. 14 euroa jo tosta. No 7-7 tuo aika jeboi. No se on ainakin 2x. Elikkä 4 euroa. 8 euroa yhteensä. Oho. Sinne tuli jo vaan toi pari linjaa. Oho. No nyt noin baara ei osu hyvin, mutta oli se maksaa, 35. No me päästiin alkusaldoon. Annapas nyt se voitto, niin päästään kotiin. Jep. Jos nyt pääsis kotiuttaa tämän jälkeen. Pitäisikö tämän jälkeen tarvistaa vaan silmät kiinni, kun klikkailen. Sieltä tuli jonkinnäköinen muskelikaara. Ja rosvosektori ilmestyi taas ihmettelen. Sitten päästiin Bahamarannalle. Olla 100x. Mopeeri. 20 euroa. Rosvosektorit ilmestyy koko ajan lisää. Next level. Jaa. Se oli hyvän näkösi. Siellä ei oikeastaan ole mitään pienempiä enää. Et nyt näyttää aika hyvältä. 200x. Olisiko tää hyvä lopetella? Pistää vähän kotiutusta menemään raakadepoon. Mihin se palasin sitten nousi? Se on 520 euroa vai? Tän jälkeen. Pyörätään yksi kierros, niin nähdään. Olis tullut toinen perä. No. Kyllä se hit it big voi oikeasti olla, että siinä osuu isosti. Näinkin voi mennä. Ei mitään, mennään katsoa ne mun lupaamat wishpojot, mitä siellä oli. Eli täällä kun menee katsoa näitä omaa kotia, niin täällä on tämä Wish Factory, mistä voi voittaa palkintoja. Noin 5 kolikot ilmestyy koko ajan. Mulla on nyt 7500. Sitten niitä saa pelaillessa samalla, niitä niinku voittaa täältä. Mä voisin napata täältä 25 pyöräytys vaikka Battle Royaliin. No, napataan pois. Kaching. Olisiko täällä vielä jotain? Tähdenlento. Ne pitäisi kerätä 3 kappaleen, niin ne ilmestyy. Okei. Tammenterho. Niitä on jo 2. Eli voinko mä nyt ostaa Tammenterho? Joo. Sillä saa 10 spinni Rise of Olympukseen, eli tuohon Tinken lempipeli. Mä nyt rikon mun lupauksen ja ostan yhden noista.
Eli tämmönen sydämi, millä voi ostaa noilla bonuskolikon noita, ja sitten noita saa aina level-apeista, ja sitten niitä voi saada halvemmalla just tolleen. Noniin. Nyt mä saan Star Jokerin superspinnit pyörimään. Katsotaan. Ilmaisia pelejä 7 kappaletta. Näyttäisi olevan ilmaisia euron spinnejä, elikkä ne superspinnit on euron arvoisia. No sieltä pamahti 10 heti. Pistäis nyt 3 pelejä sinne. No. Sieltä tuli 10 euroa. Elikkä näin se menee. Niitä vaan aktivoidaan täältä bonukset-osiolta. Devil's Number. Etään sinne toi meidän voittama bonusmassi. Joku sanoi, että tästäkin voi voittaa. En tiedä. Suhteellisen kuumottava peli kuitenkin. No, pistetään nyt. Oho. Tulisiko sinne nyt kutosi? Ei, pentagrammi vaan. Sytty palaamaan, mutta ei se sitten lopulta antanut. 2 euroa. Koko ajan se heittää 2-6, mutta ei 3. Vitonen sieltä. Elikkä metsi nyt pisti kotiutukseen ne mun 500 euroa ja katsotaan nyt, että saadaanko me tuolla meidän Star Joker Bonarilla repästy vielä vähän lisää massia siihen päälle. Tää pitää kierrättää tää, että tässä on jälkeenpäiksi kierrätys tästä ilmaiskierrosten voitossa, että ne ei oo kierrätysvaatimuksettomia. Ja nyt on enää 25 senttiä. Onko täällä 5 sentin painoista? Ei oo. No. Nyt se on muuttunut käteiseksi, se bonusraha hävisi sieltä. Eli se toimii näin, tämä käteis- ja bonusrahasysteemi. Tuli sekin nyt näytetty, että jos jollekin oli epäselvää, miten toi toimii. Eipä mulla muuta. Kiitos kaikille katsojille ja hyvää illan jatkoa ja muru muru.